Rautatieaseman pääsisäänkäynnin edustalle muodostuu aukiomainen kävelyalue. Raitiovaunupysäkki sijoittuu edelleen rautatieaseman edustalle ja laajenee 2 pysäkkilaiturilla. Pysäkkialueen itäpuolella on esteetön valoohjattu ylitys. Alueella on aiempaa enemmän tilaa jalankululle. Kävelijät voivat ylittää raitiotien ja pyörätien myös muualla alueella huomioiden, että heillä on väistämisvelvollisuus raitiovaunuihin ja polkupyöriin nähden. Istutuksilla ja korkealaatuisella kiveyksellä korostetaan asemarakennusta, joka on yksi Suomen merkittävimmistä julkisista rakennuksista. Alueen suunnittelussa on kiinnitetty erityistä huomiota rakenteiden sijoitteluun, jotta alueesta muodostuisi mahdollisimman selkeä ja siellä olisi helppo liikkua. Rautatieaseman edustalle toteutetaan uudet uniikit pysäkkikatokset, korkealaatuisina ja paikan luonteeseen sovitettuina. Pysäkeille pääsee kulkemaan suoraan ympäröivältä alueelta nousemalla pari porrasaskelmaa. Esteetön kulku pysäkeille on niiden päädyistä. Rautatieaseman ympäristöön suunniteltu katualueen sulanapidojärjestelmä mahdollistaa jalankulkijoiden miellyttävän ja turvallisen liikkumisen myös talviaikaan. Alueella on helpompi silloin kulkea niin pyörätuolilla, rollaattorilla kuin lasten vaunuilla. Aseman edustalle rakennetaan istutussaarekkeita, joiden reunalla voi istua. Saarekkeet toimivat kohtaamispaikkana ja niihin istutettavat kukkivat kasvit ja pensaat tuovat väriä ja elävyyttä. Alueen esteettömyyteen kiinnitetään erityistä huomiota muun muassa rakentamalla rautatieaseman pääovelta pysäkkilaitureille ja metron sisäänkäynnille johtavia opaslaattoja ja ohjaavia raitoja. Ateneumin edustan istutusalueille istutetaan historialliseen ympäristöön sopivia puita sekä perenna- ja pensasistutuksia. Niiden reunustat mahdollistavat istuskelun ja oleskelun upeassa ympäristössä. Istutusalueet ja puut sijoitellaan siten, että ne korostavat Rautatietoria ja näkymät tärkeille maamerkeille Kansallisteatterin ja Päärautatieaseman suuntaan pysyvät avoimina. Kasvivalinnoissa huomioidaan myös talvet ja pitkä lehdetön aika suosimalla mielenkiintoisen talviasun omaavia lajeja. Muutosten myötä Kaivokadun ympäristö muuttuu monipuoliseksi ja houkuttelevaksi kaupunkitilaksi, jossa on enemmän tilaa rennolle oleskelulle ja ihmisten välisille kohtaamisille. Elämyksellisyyttä lisätään myös julkisella taiteella, jota voidaan sijoittaa Ateneumin ja asema-aukion läheisyyteen. Raitiotien voi ylittää Ateneumin kohdalla liikennevalo-ohjattua suojatietä tai ylityspaikkoja pitkin. Postikadulla autoliikenteen ajoyhteys säilyy kaksisuuntaisena ja kadun reunalle sijoittuu taksiasema. Postikadun eteläreunaan istutetaan lehtipuita tuomaan lisää vehreyttä. Nykyisten puiden juurelle istutetaan monivuotisia perennoja ja pensaita. Asema-aukiolle rakennetaan nykyistä laajempi aukiomainen kävelyalue, joka sujuvoittaa vilkasta kävelyliikennettä asemarakennuksen ympärillä. Alueelle istutetaan lehti- ja havupuita sekä monilajista kasvillisuutta. Istutusalueiden reunukset tarjoavat mahdollisuuksia istuskeluun. Asema-aukiolle on suunnitteilla uusi, korkealaatuinen metroon johtava sisäänkäyntirakennus.